Töitä riitti, palkka juoksi, nappulakengät lähenivät, mutta luonnonsuojelujärjestö oli asiasta vahvasti eri mieltä. Vatanesku oli pesemässä kasvojaan tämän puron äärellä, kun mielenosoitus alkoi. Mielenosoituksen seurauksena Kansallis-Ideaparkin rakennustyömaa räjäytettiin ja rakennusjätteestä koottiin uudelleen kansallispuisto. Mutta Vatanesku ja Kani olivat taas vailla työtä. Vatanesku jakoi paluumatkan hytin tuntemattoman taikurin kanssa. Yöjunan taikatempun ratkaisu selvisi yllättäen 9 kuukauden kuluttua. Vataneskun matkaa oli seurattu kännykkäkameroilla, sosiaalisessa mediassa ja tiedotusvälineissä miehen tietämättä. Hänestä oli vaivihkaa kasvanut olemassaolon korkein muoto. Julkkis. Rautatieasemalla Vatanesku otettiin vastaan kansallissankarina, paitsi ihmiskauppias Kugar, joka olisi myös halunnut olla julkkis. Ja Vatanesku kiidätettiin Meilahden sairaalaan teho-osastolle. Ja Kani parempiin suihin. Pelastus istui 1 000 000 Mersussa, jossa 1 000 000 tarkoitti ajokilometrejä. Suomen pääministeri, tavallisten ihmisten puolueen puheenjohtaja Simo Pahvi näki Vataneskussa puolueensa pelastajan. Vatanesku oli yksin pelkkä haitta. Kani oli yksin pelkkä haitta. Yhdessä ne oli lutusempia kuin isä Mitra. Vataneskussa ja Kanissa on suomalaisen poliittisen populismin tulevaisuus. Vatanesku suomalaistui. Se, mikä kerran oli kerjäläinen, oli nyt asuntovelallinen, trampoliinillinen ja pihagrillillinen Vatanesku. Siivooja vai ministeri? Joka tapauksessa tänne Vatanesku päätyi töihin. Jos tarinalla on onnellinen loppu, Vatanesku sai puolivaltakuntaa ja poika nappulakenkänsä.